Hei kaikille ja tervetuloa Viisas Virta-kanavalle. Olen päättänyt pysyä anonyyminä toistaiseksi, mutta haluaisin jakaa kanssasi arvokasta tietoa ja kokemusta, jota olen saavuttanut elämässäni. Tietoja minusta. Olen hyväkuntoinen mies, korkeasti kouluttautunut ja elän parisuhteessa. Elämäni tuntuu onnelliselta ja haluaisin jakaa hyvinvointia edistävää tietoa sinulle. Jos olet hukassa ja etsit onnea, rahaa, terveyttä tai vapautta, niin olet tullut oikeaan paikkaan. Kanavalla käsitellään aiheita laidasta laitaan ja jos kaipaat neuvoja ja tukea esimerkiksi raha-asioissa, terveydessä, ihmissuhteissa tai itsesi kehittämisessä, niin laita kanava seurantaan. Kanavan sisältö sopii parhaiten yli 16 vuotta täyttäneille, nuorille ja aikuisille. Alle 16-vuotiaille minulle on viesti, joka kuuluu seuraavasti. Jos olet vielä ala-asteella, suosittelen, että jätät älylaitteet sivuun ja vietät lapsuutesi leikkien ja pelaten yhdessä muiden lasten kanssa. Jos sen sijaan olet yläasteikäinen, niin pyri kehittämään sosiaalisia taitoja ja opettele aktiivisuutta, niin elämä tarjoaa myöhemmin sinulle loistavia mahdollisuuksia. Aktiivisuutta ja sosiaalisuutta voit harjoitella liittymällä erilaisiin harrastekerhoihin tai toimimalla luokallasi vastuuoppilaana, esimerkiksi koulun hallituksen jäsenenä. Täytettyäsi 16 vuotta ja lähestyttyäsi aikuisuuden kynnystä huomaat, että velvollisuus ja vastuu alkavat ensimmäisen kerran painamaan hartioitasi. Voit kysyä vanhemmiltasi esimerkiksi, miltä tuntuu olla aikuinen. Tehdessäsi näin, olet todennäköisesti kiinnostunut tulevaisuudestasi ja osaat valmistautua siihen paremmin. Avoin keskustelu lapsen ja vanhemman välillä lähentää suhdetta ja luo turvaa. Suosittelenkin nuorille, että heidän kannattaa käyttää hyödyksi vanhempiensa ja isovanhempiensa kokemusta elämästä, vaikka heidän naamansa saattaisivat välillä ärsyttää. Aikuisille haluaisin sanoa, että paras hetki aloittaa on tänään, ja ei kannata laittaa liian suuria paineita ja odotuksia itselle. Tärkeintä on, että pääsee vauhtiin. Kysymykseni kuuluu, voitko estää voimakkaasti muutokseen pyrkivää henkilöä, esimerkiksi laihtumasta, jos hän sitoutuu syömään tästä päivästä alkaen 200 kilokaloria alle päivittäisen energian tarpeen. Haluatko hyviä asioita elämääsi? Vinkkini on, että aloitat tänään. Pidemmällä aikavälillä kuka tahansa voi saavuttaa mitä vain elämässään. Myös tämä painoaan pudottava henkilö voi pudottaa painoa 10 kiloja, pienillä teoilla päivittäin. Kiitos, että kuuntelit esittelyjakson. Tarkoitukseni on herättää sinut huomaamaan, että olet vastuussa elämästäsi ja voit itse vaikuttaa sen kulkuun omalla toiminnallasi. Haluan jakaa tällä kanavalla omia ajatuksia elämästä ja maailmasta, jossa elämme, jotta sinun matkasi täällä olisi hivenen helpompi. Nähdään seuraavassa videossa.